Eli moi vaan kaikille. Olen tosiaan Tiina Ylöstalo täältä THL:stä, hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yksiköstä. Ja tuun tässä esityksessä kertomaan viime vuonna startannutta Puhti-hankkeen alkutaipaleen kokemuksia vähän erilaisesta näkökulmasta, mitä tässä nyt ollaan puhuttu. Eli meidän Puhti-hankkeen lopputuotos on tämmöinen sovellus, taikka puhun ehkä interaktiivisesta raportointinäkymästä kunnan tuota hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tiimille. Eli sitä tullaan käyttämään siis kunnan työntekijät tai kunnan suunnittelijat, ei niinkään sitten yksilö, niin kuin tässä nyt ollaan paljon näitä digipalveluita puhuttu tämän päivän aikana. Eli mistä tämä Puhti-lyhenne tulee, niin se on palvelujärjestelmän ulkopuolelta kertyvän tiedon hyödyntäminen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen johtamisessa. Ja hanke tosiaan yrittääkin vastata esitykseni kysymykseen, eli onko arjessa kertyvän tiedon käyttö hyödynnettävissä kunnan ja hyvinvoinnin terveyden edistämistyössä. Ja meillähän arjessa kertyy ihan valtavat määrät tietoa, mitä tästä tiedosta me voitaisiin hyödyntää siellä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyössä. Esimerkiksi päivittäinhän kertyy meidän kulutuksesta paljon tietoa, mitä elintarvikkeita me ostetaan ruokakaupoissa. No, monissa sovelluksissa tosiaan kertyy kaiken näköistä tietoa. Itsellä ainakin on älykello, niin tästä älykello ottaa vaikka mitä tietoa itsestä. Ja totta kai on jo olemassa paljon avointa tietoa asuinalueista, asuinalueiden kaiken näköistä hyvinvointiin liittyvistä indikaattoreista. Eli kaikkia näitä tietoja yhdistämällä niin saadaan jo aika tarkka käsitys alueesta sekä alueen hyvinvoinnista. No, tosiaan tämän hankkeen ensisijainen tavoite on tutkia näitä uusia tietolähteiden hyödyntämismahdollisuuksia terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen näkökulmasta. Ja hankkeessa käytettävien tietolähteiden avoilla on tavoite saada ajantasaista tietoa väestön hyvinvoinnin ja terveyshaasteista ihan paikkakohtaisesti. Ja tämä arjesta kertyvä tieto, mitä tässä hankkeessa tullaan käyttämään, niin mahdollisesti myös täydentää näistä palvelujärjestelyistä, kyselyistä, tutkimuksista kertyvää tietopohjaa. Tavoittaa myös niitä ryhmiä, joita ei tavoiteta näillä kyseisillä tiedonkeruumenetelmillä. Ja tässä hankkeessa tosiaan tullaan tekemään tämmöinen raportointinäkymä, joka tulee kunnan suunnittelijoille ja päättäjien käyttöön. Ja tämän työkalun avulla on sitten mahdollista nähdä näitä kunnan asuinalueiden ajankohtaisia hyvinvointi- ja terveyshaasteita. No, meillä tämä hanke on vuoden mittainen pilottihanke, mikä toteutetaan Tampereella. Ja tämä sisältää siis tiedonkeruusta ihan tänne sitten tämän dashboardin raportointinäkymän muodostamiseen, eli tämän kyseisen sovelluksen muodostamiseen. Ja valitsimme tämän hankkeen teemaksi nuorten syrjäytymisen. Ja tähän teemaan liittyviä ilmiöitä tullaan tosiaan tarkastelemaan näistä aineistoista. No, mitä nämä meidän tietolähteet on tässä hankkeessa, niin ollaan yritetty tähän hankkeeseen saada kaikkia niin kuin hyvin erilaisia tietolähteitä. Eli käytämme S-ryhmän toimipisteiden päivittäistarpeen myyntitietoja, eli meillä on kaikkien Pirkanmaan myymälöiden päivittäiskohtaiset myyntitiedot tuotteista viime vuoden toukokuusta lähtien. Ja vähän toisen tyyppinen tieto tässä hankkeessa, niin käytetään harraste- ja kilpalisenssien lukumääriä alueittain, jotka ollaan saatu Suomen olympiakomitealta, Suomisport-palvelusta sekä sitten pallo- ja voimisteluliitolta. Eli tämä Suomisport-palvelu, niin sitä melkein lähes kaikki Suomen lajiliitot käyttää. Toki just nämä kaksi isompaa, voimisteluliitto ja palloliitto, heillä on omat lisenssipalvelujärjestelmät. Eli me tullaan täydentämään näitä Suomisport-tietoja näiden tilastotiedoilla. No, tullaan myös tässä hankkeessa käyttämään näitä somesta kertyvää tietoa, mitä koko ajan jatkuvasti aika valtavalla määrällä sinne tulee keskustelupalstoille sekä sitten ihan Instagramiin ja Facebookiin ynnä muihin, Twitteriin.
käytämme tämmöistä futusome-palvelua tämän someaineiston, tässä someaineiston tiedonkeruussa. Sitten tullaan myös käyttämään piiloverkoissa kertyvää aineistoa, eli niin sanotusta torverkoista. Ja ollaan myös keskustelua käyty Mieli ry kanssa sekaisin chat-aineiston mahdollisesta käytöstä, ja sitä ehkä tullaan myöhemmin käyttämään tässä hankkeessa. Ja totta kai näiden datalähteiden lisäksi niin käytetään jo saatavilla olevaa avointa paikkatietoa alueista. No, tässä kuvassa on kuvattu, että miten me tässä hankkeessa edetään. Me ollaan oikeastaan kaikki stepit jo vähän käyty läpi. Läpi ollaan jo sitä sovellusta tai työkaluakin hahmoteltu, mikä tulisi sinne kunnan käytettävään käyttöön. Viime vuonna, kun hanke lähti, niin ollaan oltu paljon yhteydessä eri yrityksiä ja järjestöjen kanssa. Nyt ne yritykset ja järjestöt, jotka on lähtenyt meidän mukaan, niin ollaan sopimukset tehty ja viime vuoden lopulla saatiin jo ensimmäisiä aineistoja. Ja nämä meidän aineistot on tosi massiivisia, varsinkin koska meillä on se tekstiaineisto, plus vielä tämä S-ryhmän myyntitiedot on tosi massiivisia, vielä voidaan puhua ihan big datasta. Meidän S-ryhmän myyntitiedot, niin yhden kuukauden myyntitiedon, niin siihen menee 7 miljoonaa riviä. Eli tarvitaan aika paljon laskentatehoakin siltä tietokoneelta, ja tullaan käyttäänkin CSC-virtuaalikoneita näiden analyysien tekemiseen. No, lopulta sitten, kun me ollaan saatu nämä analyysit tehtyä lopulliseen muotoon, niin me sitten tehdään näistä analyysien tuloksista niin tämmöinen raportointinäkymä Tampereen kaupungin hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tiimin käytettäväksi, ja sitten sitä jatkuvasti päivitetään, kun meidän aineistotkin päivittyy. Ja ollaan tätä työkalua jo vähän suunniteltu ja tehty. Tuun näyttää nyt seuraavaksi tätä interaktion raportoinnin työkalu, mitä me ollaan hahmoteltu, ja se on vielä hyvin kesken, mutta kerkeenköhän mä tätä viimeistä. Mulla oli tässä muutamia, mitä mä itse kysymyksiä, mitä mulla herähty näistä ensimmäisistä aiheista, mutta näistä varmaan ei sen enempää, että keritään keskustelemaan. Vai onko meillä kuinka paljon aikaa? Kiitos. Yes, kiitoksia. Joo. Se oli sun niitä, jätetään tämä kalvo näkyville, se toimii hyvin johdatuksena kysymyksille ja keskustelulle tässä. Mä jäin miettimään sitä, että kun nyt on saatavilla niin kuin uudella tavalla tietoa ja aika tarkasti ja kiinnostavaa tietoa alueelta, niin synnyttääkö se jotain niin kuin uudenlaisia hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen toimia, mitä ei vielä ehkä ole ollut? Onko sellaista ollut nähtävissä? No, itse asiassa ei vielä, koska tämä ei ole vielä Tampereen kaupungin käytössä, että varmasti sitten kun lähdetään kunnolla, me ollaan tehty ja suunniteltu tätä, että nyt tässä alkuvuodessa voidaan saada ensimmäiset versiot sinne Tampereen kaupungin hyvinvointitiimiin, niin varmasti sieltä kautta sitten lähtee just näitä ideoita. Joo, eli ollaan niin alussa. Ollaan ja sitten niin toinen alussa asia, mikä tuli mieleen, niin onko sitten pitkällä aikavälillä tavoite, että tämmöinen työkalu on niin kuin useissa kunnissa tai kaikkialla käytössä, vai millainen ajatus teillä on? Mahdollisesti, eli tämä pilotti nyt kertoo sen, että onko näistä tiedoista hyötyä, ja tämähän on myös, että me saadaan koko ajan ihan täysin tämän päivässä tietoa, ei tarvitse odottaa tiedonkeruu tai muuta, varsinkin näistä somedatoista ja torverkostoista, että saa nähdä, ne olisi ainakin semmoisia, mitä varmasti isoissa kaupungeissa olisi hyödyllistä käyttää. Joo. Oliko sulla näistä vielä jotain, mitä olisit halunnut nostaa esille, no, mitä näytit oikeastaan tässä diassa? Onko yleisössä herännyt tästä aiheesta kysymystä, kommenttia siellä? No, Tapani Piha, kysyisin, että voiko elintarvikkeiden myyntitiedoista päätellä kuntalaisten identiteettiä? Eli miten te olette käsitelleet tätä tietosuoja-asetusta? Eli nämä meidän S-ryhmän, tai mitä me ollaan saatu, niin ne on ihan toimipisteiden myyntitietoja. Ne ei ole kuluttajan tietoja. Eli ne on toimipisteiden myyntitietoja, jotka on niin kuin aggregoitua dataa. Eli ei voi, eli kulutusdataa meillä ei ole, eikä pointtina on se, että me ei tulla käyttämään mitään henkilötä, vaan alueellista ja tässä tilanteessa toimipaikkoja. Ja toinen kysymys. Joo, kiitos. Mietin, että mitä tietoja tällä hetkellä kunnassa käytetään, kun mietitään niitä nuorten syrjäytymistä, niin kyllähän se on ne
niin kuin jatko-opinnoissa olevat tai työllistyneet nuoret, niin oletteko te ajatellut yhdistää esimerkiksi oppilaitostietoja tai oppilaitosten poissaolotietoja tai muuta sen tyyppistä dataa? Ei itse asiassa vielä, mutta tuosta ollaan puhuttu, että kyllä ja ollaan, meillä on tämä liikunta-aspekti tässä, niin ollaan puhuttu myös, että muun mittauksia tai muita kouluterveyskyselyaluetta ei voisi katsoa, mutta ei vielä, mahdollisesti myöhemmässä vaiheessa.